No niin, se on peli täällä ja nyt taas vähän speedbuildia vuorossa. Ja tämän pelin tarkoitus, että kaikki rakentaa yhtä tiettyä asiaa. Ja meillä on nyt aikana asetettu 6 minuuttia. Ja täällä on nyt 3 vai 4 pelaajaa, kun täällä on. Me kierretään täällä ympäriinsä. Kuten näette, tässä on pelaajat. Ja joo, heti kun kello lyö, menkää kaikki omille paikoille. Heti kun kello lyö 21 yli, eikö tuo 1 yli 9 minun kellosta, niin aloitetaan kisa. No niin, aloittakaa. 6 minuuttia aikaa, teemaan talo. Tuossa on se paksu punainen pussi täältä. Pannut kynät paikkaan. No niin, ja nyt aloitetaan ensimmäisestä talosta. Täällä patukkapoju rakentaa. Juu, ja täällä rakentaa herra Masteraro. Näyttää ihan kivalta silläkin. Tosiaan 6 minuuttia on aikaa, täällä ei ole kukka. Täällä Niko kaivo vetelee sirkkeliä, kun pitäisi rakentaa. Niko kaivo tosi tietänyt, että sinun pitäisi rakentaa niinku taloa tällä hetkellä. No niin, alkoihan sekin rakentaa. Ja World Editia tässä tehtävässä ei sitä saa käyttää. Ja ottakaa pojat huomioon, että minä sitten kuule tän ääniä tällä hetkellä. Ui, nyt lakettiin vähän sen. Niko, rakenna se nyt jotakin. Kattoa ei tarvitse tehdä sitten mitenkään siististi. Taustalta saattaa kuulla sitten ääniä. Minä nyt tähän loppuun otan mikin vekeen tästä ja laitan musiikkia. Morjens.